minuuttia olisi työ alla. Ja tässähän nyt on tuo puhdistushomma menossa, että nyt puretaan se kaikki pelilaudan päältä, kaikki rompeet pois. Mutta olisi aika hankala puhdistaa tuo pelilauta. Kaikki flexit, tolpat, kaikki pois pelilaudan päältä. Tuo on paskanenkin tuo peli. Kaikki irti vaan. Ja sitten myös alapuolta kaikki on läpi tulevat kytkimet irti sieltä ja kaikki flipperit ja kaikki pois. Päästään kunnolla putsaamaan pelilauta sitten. Sitten sieltä ihan kaikki, että pumpperikin otetaan irti, niin se joutuu vähän jutoshommia käyttämään, että saadaan pumpperit irti. Kyllä. Ja ne on helposti lähteä pumpperit irti sitten. Sitten pelilauvasta puretaan niin kaikki pois ja pallokourut ja kaikki pois sitä pelilauvan päältä, että päästään kunnolla putsaamaan. Sitten vasaralla on hyvä käyttää, niin saa kaikki rauvat pois, mitä siellä on, läpilyöntirautoja, niin ne pois sitten. Sitten imuroja ja kaikki irtoroska irti ja sitten pyyhitään siihen saippua rätillä, niin paska pois ja sitten aloittaa sinoolilla putsaamaan. Sinoolilla vähän putsataan, kun siellä lähtee kaikki vaha ja paska irti lähtee. Ja tulee säästelee sitä maalia ja säästää aika hyvin. Sitten pitää sen jälkeen sitten tuommoista hiomatahanaa, joka on Flexity, noista auto hieman vahaa, että se niin vahaa se ja samalla hioo se. Lähtee paska kanssa sillä irti ja sitten tulee kiiltävä pinta tulee. Sitten kun se vaha on käsitelty, niin sitten paikkamaalataan kaikki puulle kuluneet kohdat. Tuossa onkin aika paljon hommaa, tuolla maalaushommaa onkin tässä pelilauvassa. Akryylimaalia käytän ihan, että on helposti saatavissa, että parempaa en ole tähän hätään löytänyt. Mutta on se ihan hyvin pyssyy, kun pistää vähän sitä päälle lakkaa, niin se kyllä sitten kestää.